Ei vielä. Täältäpäin hyvä yleisö, näkymät ovat henkeä salpaa. Pelotutettu kannalta. Tuomarit panevat tietysti myös merkille ratatyöskentelyä. Tällaisesta iloisesta vapaata liikettä. Noniin, eiköhän se riitä. Eli tässä aluksi näemme yhteisnumeron ja tämän jälkeen näemme sitten soolonumerot, mutta annetaan vielä yhteisnumeron jatkoa. Give it your best, ladies! Alors on danse! Papparatsi taas kiinni. Meitä on niin hirveästi koko ajan. Aplodit! Kaarinassa on tällaista pirskahtelevaa, kansanomaista metsäisyyttä. Kyllä. Keveitä asuja ja keveä olemus. Laskea. No näin, niin näki, mutta tässä on melkein 30 sekuntia mennyt. 4, 3, 2, 1, kiitos Kaarina Karhunkauttaja! Elina aloittaa yksinhuoltajan omaisen soolonsa nyt. Ole hyvä, Elina. Loistavaa kannustamista. Ja katsokaa tuota korkkarin kävelyä, loistava tekniikka. Yksinhuoltaja ja kiirettä arkea. Yksin ja kiitos Evelina koko Kiitos Evelina, upeasta numerosta. Olen aivan sanaton. Minä myös. Kerrankin. Ja näin ei usein käy. 1, 2, 3, musiikkia maestro. Får man inte störa mig och prata direkt med mikrofonen samtidigt? Tässä onkin loistavaa show-meininkiä. Katsokaa noita sääriä. Kymmenen, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aika! Kiitoksia! Kiitoksia. Sillä välin kun tuomarista vetäytyy miettimään, niin hyvä yleisö, olemme 4 minuutin kuluttua Radio Extremin suorassa lähetyksessä. Minä vetäydyn vähän vastailemaan kysymyksiin, koska he tietysti soittavat minulle. Haastattelut voi hakea multa sitten.
Vielä kerran hurraa huudot voittajalle ja voittajille. Ja vielä lopuksi näemme kilpailijoiden yhteistanssin, voiton tanssin. Jotenkin... Ei kun voiton tanssi. I'm so proud of you. Aivan, täällä ilmoitettiin, että vielä valitaan yksi palkinto, nimittäin... Vähän vipattaa jo tässä vaiheessa.